Minä olen Jarkko Vehniäinen. Ja mä oon Marja Lappalainen ja me tehdään yhdessä Kamala Lunta sarjakuvaa. Marja ideoi ja minä piirrän. Ja nyt me annetaan muutamia vinkkejä, kuinka sarjakuvia tehdään. Oman sarjakuvan tekemisen alkuun pääsee hyvin sillä tavalla, että valitsee aiheen, mistä itse on kiinnostunut. Sitten tietenkin voi selata lempisarjakuvia ja katsoa vähän, että miten lempisarjakuvan tekijä on tämän taiteellisen puolen toteuttanut. Ideoita sarjakuviin tulee kyllä ihan jokapäiväisestä elämästä. Se voi tulla jostain lehtijutusta, mitä lukee. TV-sarjan repliikki herättää jonkun ajatuksen. Mutta pääsääntöisesti kyllä ihan omasta elämän pohdinnasta. Mitä ajattelee elämästä? Tai mitä ajattelee jonkun toisen ajattelevan elämästä? Omaa hahmoa voi miettiä vaikka siitä lähtökohdasta, että onko luontevampaa piirtää eläin vai ihminen vai avaruusolio. Joku tämmöinen kumminkin, mikä tuntuu itselle mukavalta ja luontevalta. Niin hupaisolta. Aina voi käyttää itseään. Henkilö, jonka tunnet ja jonka ajatukset tunnet parhaiten, niin piirtää itsensä jotenkin. Ja mitä ajattelin tänään? Minkälainen on se loppuratkaisu tai sitten, että minkälainen on se lähtötilanne. Me käytetään monesti semmoista taktiikkaa, että jompikumpi meistä keksii jonkun mukavan alun ja sitten siirretään se paperi toiselle, joka tekee sen lopun. Keksin loput. Se on hienoa, jos toinen onnistuu keksiin siihen semmoisen nasevan loppuratkaisun, mitä ei itse olisi koskaan tullut ajatelleeksi. Kokeilee kaikkea mahdollista, mikä tuntuu kivalta. Huopakynät, tussit, siveltimet, lyijykynät. Ei ole pakko olla se perinteinen lyijykynä ja tussi. Mä teen kaiken luonnoksen täyteen lyijykynällä. Ja sitten mä piirrän siveltimellä ja musteella kaikki sarjakuvat. Helppoja tapoja värittää esimerkiksi puuvärit. Vesivärit, mitä mä käytän, ne on tietenkin aika hankalat. Pitkäjänteisesti harjoittelee, niin kyllä niillä saa sitten tosi hienoakin jälkeen aikaiseksi. Ja vielä nopeasti. Jopa nopeammin kuin tietokone. Kyllä. Ensimmäisessä ruudussa on monesti miljöö, missä tää koko juttu tapahtuu. Että lukijalla tulee mielikuva, että missä ne nyt sitten on, nämä hahmot. Kannattaa miettiä mahdollisimman monia eri kuvakulmia. Joku kuva hyvin kaukaa, joku läheltä, jossa voi olla joku ihan yksityiskohta. Vähän niin kuin katsoisi elokuvaa. Käytetään tämmöisiä yksinkertaisia klassisia juttuja, että joku on lyönyt vaikka päänsä, niin tähtiä lentää sitten pään yläpuolella. Tai joku jännittää, pelkää, niin on semmoisia hikipisaroita. Ja tietenkin vauhtiviivat. Ja kaikki tärinät ja kiukku ja semmoiset. Ja sitten tietenkin tämmöisiä ääniefektejä. Kiroilumerkit ja nuotti, jos joku vierasee. Me joskus jätetään ruudusta reunat pois. Se tuo semmoisen avaran tunnelman juuri siihen kyseenomaiseen ruutuun. Välillä voi miettiä, että tarviiko sarjakuvaruudussa ollenkaan puhekuplaa. Se voi selittää liikaa. Piirrä niin paljon kuin vaan jaksat. Harjoittelemalla tulee mestariksi, niin se on kaikessa. Ja mä sanoisin vinkiksi, että kannattaa lukea niitä mielisarjakuviaan ja saa siitä semmoisia ideoita ja vinkkejä. Tsemppiä sarjakuvan tekoon. Jos ei heti onnistu, niin älkää luovuttako.